Mitä sä Jussi ajattelet tuosta niin kuin teineen tai nuorison kokoontumisesta tässä, kun koulutkin on nyt loppumassa, niin yhteen tänne, esimerkiksi tänne Casablancalle? No on se tosi makea juttu. Siis musta pitää olla tämmöisiä yhteisiä juhlia No niin, terve vaan kaikille. Mun nimi on Jussi Koskima, Olarin seurakunnan nuorisopastori, ja niin kuin tästä ehkä pääsitte näkemään, niin me tehdään Tarun kanssa tulilinjalla vlogia. Jes, ja mä oon Taru. Ja Olarin seurakunnassa myöskin töissä ja erityisnuorisotyötä siellä teen. Tässä kun me tultiin tänne näin, käveltiin tossa ja haettiin kahvia, niin siinä meni muutama ehkä arviolta, sanoisin 13-vuotias poika ohi. Sitten yksi niistä kysyi, että missä me ollaan, tai mikä tämä paikka on, niin joku sanoi, että tämä on tämä tylsä aikuisten paikka. Ja siinä saattaa olla jotain perää. Me nimittäin lähdettiin hirveästi pohtimaan Tarun kanssa, kun me tätä vlogia alun perin lähdettiin funtsaamaan, että miten olla relevantteja, siis kiinnostavia ja merkityksellisiä nuorille. Me tehdään nuorisotyötä seurakunnan puolella, pyöritään, Taru tekee vähän enemmän mitä? Etsivää työtä. Etsivää työtä, joo. Eli pyörii muun muassa Saapaspartion kanssa ja muuta semmoista. Mä teen rippikoulun jälkeistä työtä, pörrään teini-ikäisten nuorten kanssa. No, me lähdettiin pohtimaan, miten nuoret on keskenään relevantteja. Miten ne on relevantteja toisilleen. Ja niinpä päädyimme YouTubeen. Siellä on valtavasti nuoria, joilla on, niin kuin tässä ihan ekassa esityksessä tulikin, on paljon valtaa. On joku nuori, jolla on 200 000 seuraajaa. Se jokaista videota katsoo 100-150 000 toista nuorta. Ja yleensä vielä vähän nuorempia tyyppejä. Ja niiltä kysytään paljon asioita ja ne vastailee asioihin, heittelee omia mielipiteitään, on merkityksellisiä toisilleen. No, me tutkittiin YouTubea aika paljon, katsottiin erilaisia vlogeja, mitä siellä on. Niin kuin tässä on tullut, on tämmöisiä elämävlogeja, on tämmöisiä mielipitevlogeja tai semmoisia, missä enemmän puhutaan siitä, että mitä joku on mieltä. Sitten on oma tällähetkinen suosikkini Hydraulic Press Channel, joka olikin tuossa jo aikaisemmin tuolla näkyvillä. Kaiken tyyppisiä, mutta me haluttiin tietysti, kun me mietittiin, että siellä on tyyppejä, joilla on paljon valtaa ja joilla on paljon mielipiteitä, joita kuunnellaan. Ja siellä on paljon hyvää ja sitten siellä on paljon myös semmoista, joka ehkä meidän näkökulmasta kasvattajina oli jotenkin sen tyyppistä, että me haluttiin olla mukana siellä. Me haluttiin olla vaikuttamassa siihen ja niinpä me lähdettiin rakentaa tätä tulilinjalla vlogia. Kasvattajina meillä oli tilausta. No tässä on yksi vaara, ja se vaara on se, että me mennään sinne kasvattajina ja sitten me ollaan nuorelle silleen, joo, me tultiin nyt tänne teidän huudeille vähän hengailemaan, ollaanko me kuuleja ja siistejä, ja sitten me ollaan vieläkin nolompia. Ja yksi sellainen haaste, mitä me aina Taran kanssa funtsitaan, on se, että miten me tehdään uskottavaa tavaraa, koska uskottavaa on semmoista, mikä kiinnostaa kuitenkin tiedostain, että me ei itse olla enää nuoria. No, seurakunnan slogani on kuitenkin se, että mennään sinne, missä ihmiset on, ja niinpä me lähdettiin YouTubeen rakentaa tulilinjalla blogia. Koska me, sano vaan. Ei mitään. Okei. Koska meidän kohderyhmä on semmoinen 14-20-vuotiaat nuoret, niin me lähdettiin meidän aiheita myös pohtimaan siltä näkökulmalta. Voisi jakaa, meillä on kahden tyyppisiä aiheita. Toiset on kuumat perunat, eli asiat, jotka on nyt just tällä hetkellä jollain tavalla yhteiskunnassa pinnalla. Yksi meidän katsotuimpia vlogeja, täytyy ehkä nyt tähän sanoa, että me ei olla vielä siellä 150 000 seuraajan porukassa, mutta yksi meidän katsotuimpia vlogeja oli tämä, kun Persuilla oli tyttö-poika-kampanja, ja siitä me päätettiin lausua muutama oma sananen, ja siitä sitten linkattiin joihinkin paikkoihin, missä sitä muutenkin seurattiin,
ja selvästikin se oli kiinnostava. Toinen oli sitten tämmöiset ikuisuusaiheet, koulukiusaaminen tai niin kuin tämä, joka käsitteli dokausta ja sen tyyppistä. Joo, me tehdään tätä tarunkaa kahdestaan. Meidän tiimi on mukana tässä, Annukka, joka tuokin luvonta tällä hetkellä, niin on myös ollut mukana. Tämä tiimi tukee meitä tavalla tai toisella, mutta kyllä tämä aika mun ja Tarun näköinen tämä vlogi taitaa olla. Kyllä siitä on muodostunut sellainen niin kuin meidän kahden juttu tässä vuoden varrella, joka ollaan nyt tehty näitä vlogeja. Mä voisin sen verran sanoa tuosta vielä, että ennen kuin päästään Tarun vauhtiin, niin runko, jos mennään ihan tähän tekniseen puoleen, että me päätettiin, okei, me lähdetään tekemään vlogeja. Me todettiin, että meillä ei ole aikaa tehdä joka päivä vlogia, eikä edes joka viikko. Tämä on semmoinen tavallaan vaikea kohta meille, koska meidän pitäisi tehdä enemmän, jotta me pysytään relevantteina. Nyt kun me pystytään tekemään yksi kuukaudessa tai kahdessa, niin se on liian vähän, mutta se on nyt se, mihin me tällä hetkellä pystytään. Kuukaudessa tai kahdessa niin ollaan jo aika nopeasti epäkiinnostavia. Mutta kun me tehdään tätä, meillä on tietty runko sille aina. Siinä on ensin joku johdatus siihen aiheeseen. Nykyään, tossa ei tainnut tossa, kun tämä on meidän toka vlogi, mitä me ollaan koskaan tehty, tämä kyseinen vlogi, niin ei ole semmoista alku-splash-juttua, joka yleensä toivottavasti herättää joko hupia tai kiinnostusta. Semmoinen me ollaan sinne lisätty, mutta alussa me esitellään se aihe, sitten me keskustellaan siitä jonkun verran. Sitten meillä on tämmöinen delete-mies-palsta, pokaalipalsta, ne nähdään tässä vielä tänään. Ja sitten loppu. Horinat. Runko on tosi tärkeä sen takia, että se helpottaa työntekoa. Jos funtsaat, että olisi kiva tehdä joku vlogi, niin se on helposti semmoinen älytön suo tai pitkä meri, mistä mä aloitan. Tee itsellesi runko, hyvä runko, tässä on mun palikat. Joka kerta, kun sä ryhdyt tekemään sitä, sä olet, okei, nämä palikat mun täytyy täyttää, ja sen jälkeen se toivottavasti on jollain tavalla kiinnostava. Me ollaan tehty nyt tällä hetkellä mitä 7 vlogia, ja sitten meillä on sellaisia ekstra lähetyksiä, jotka on ihan pikkujuttuja, jolla me yritetään vähän tuoda myös ajankohtaisia juttuja mieleen. Taru? No sitten ehkä näistä meidän rooleista, mitä me halutaan tuoda esiin ja millaisia me halutaan olla näissä vlogeissa. Kyllä me nähdään se hirveän tärkeänä, että me tuodaan omat mielipiteet ihan oikeasti esiin. Me ei haluta olla niin sanotusti semmoisia kukkahattutätejä. Mä oon ehkä enemmän sitä kuin Jussi. Okei, mä yritän, että mä en ole. mutta tosiaan se on niinku kiinnostavaa, että me oikeasti puhutaan siitä, mitä mieltä me todella ollaan. Yritetään myös, jos ollaan eri mieltä, niin ollaan eri mieltä ja siitä keskustella. Sehän on hyvin mielenkiintoista katsojista, kun me ruvetaan tappelemaan siellä. Kauhean hyviä tappeluita ei ole vielä saatu kyllä aikaiseksi. No ei kyllä, mutta ehkä jatkossa toivottavasti. Sehän on mielenkiintoinen juttu. Mutta sitten, miten tätä vlogia ruvetaan kokoamaan? Ensin me vähän mietitään, että onko tällä hetkellä pinnalla joku juttu. Ja jos ei ole mitään ihmeellistä, niin sitten tosiaan otetaan joku sellainen, vaikka päihteet tai muu nuorten elämään liittyvä asia, jota ruvetaan käsittelemään. Jutellaan siitä hetkisen yhdessä, että mitä mieltä me itse ollaan. Haetaan ehkä netistä vähän tietoa. Mitä muissa vlogeissa on puhuttu mediasta muualta. Ja jaetaan sitä asiaa yhdessä ja funtsitaan. Sen jälkeen me pidetään joku muutaman päivän semmoinen funtsimislisätauko. Ja kypsytellään molemmat päissämme ajatuksia. Ja aivan päissämme. Aivan omissa päissämme. Ja sitten kun ruvetaan tätä vlogia kuvaamaan, niin ensin tehdään käsikirjoitus. Halutaan olla ytimekkäitä. Se on aika tärkeä, koska kukaan ei oikein jaksa ainakaan varmaan meitä kuunnella hirveän kauaa, joten yritetään saada se menee siihen alle 10 minuuttiin koko homma. Sen jälkeen me siirrytään kuvaamaan yleensä. Jees. Me ollaan kuvattu tätä ihan siis kännykkäkameroilla. Meillä on selfie-stikki, joka nyt ei ole tässä mukana, ja sen päälle. Kännykkä. Todella
pienellä pääsee niin kuin mukaan tämmöiseen, jos haluaa lähteä funtsaamaan. Meillä on työkännykät, joilla me ollaan kuvattu. Nyt me ollaan kyllä funtsattu, että me siirrytään ehkä toivottavasti jossain vaiheessa vähän nextille levään. Ehkä siirtyy me järkkäriä tai jotain muuta tämmöistä käyttämään. Äsken tuli viimeksi, just äsken tuli palaute. Joo, juuri tätä koski noin puoli tuntia sitten tullut palaute aiheesta. Sen jälkeen me leikataan se, ja se on aikaa vievää. Varsinkin jos sen haluaa tehdä hyvin, koska nykyään blogit täytyy olla tosi säpäköitä, jos sä haluat, että ne on kiinnostavia jatkuvasti, ja siihen menee aikaa, että sä saat ne kiinnostavasti leikattua. Meidän ensimmäinen vlogi vedettiin yhtä pätkää. Siitä on kyllä paljon katsottu, mutta meitäkin vähän on silleen, että jaha, että jaksaako tätä katsoa loppuun asti. No sitten, mitä muuta tähän kuvaamiseen liittyy, on esimerkiksi se, että missä paikoissa me halutaan kuvata. Yritetään vaihtaa paikkoja, että olisi kiinnostavaa ja se on ehkä itsestäkin ihan hauska vähän erilaisissa paikoissa olla kuvaamassa. Tietysti siihen taas liittyy omia ongelmia tai haasteita, mitä pitää ottaa huomioon. Esimerkiksi valo, jos me ollaan ulkona, niin aurinko saattaa paistaa jostain kulmasta ja ei päästäkään siihen paikkaan, mihin oltiin just ajateltu. Ehkä sen takia välillä sit ollaan jouduttu tylsää valkoista seinää vasten kuvaamaan. Mutta toivottavasti sekin on ehkä sellainen asia, mikä täytyy sitten jatkossa miettiä paremmin. Sitten muut häiriötekijät. Kerran oltiin koulussa, yritettiin kuvata. Koko aika sinne kirjastoon tuli joku sisälle ja me oltiin, no niin, okei, taas uusiksi. Eli on paikkoja, missä on häiriötä tai muuta melua tai muuten. Yllättävän vaikea on siis pihalla ihan kuvata, koska kaiken maailman melu kantautuu sitten siihen kameraan. Mitä susta on, Taru, tuntunut olla kamera edessä? No, että meillä aika, ne menee yllättävän nopeasti, mutta kerro. Joo. Hiukan otan paineita siitä. En ole ehkä itse sellainen, joka kameran edessä viihtyy ja stressaan sitä. Välillä on parempia päiviä ja välillä ehkä niitä vähän huonompia. Pitää ottaa aika monta otosta ja Jussillahan menee siihen aivan hermo, koska hän on ihan paljon parempi tässä kameran edessä olemisessa. Joo, välillä on parempia päivillä. Jussilla tosiaan on aina huono päivä, koska menee hermo. Ei, ihan hauskaa meillä on. Joo. Toinen haaste ehkä on, että mistä me ne meidän tilaajat löydetään, mistä me ne nuoret katsojat löydetään. Et se ei hirveästi auta, jos me jaetaan omalle Facebook-seinälle tai muualle. Et nyt me ollaan tehty uusi vlogi, jos sieltä vaan ne muut ammattilaiset hakee ja katsoo sitä, että pitäisi päästä sinne nuorten suosioon. Se on kyllä tällä hetkellä vielä hakusessa ja vähän haasteellinen asia. Joo. Okei, katsotaanko meidän tuo ihan loppupuoli tuossa. Voiko meillä aikaa siihen vielä vai mitäs me mennään? Ei. Katsotaan video. No niin, hyvä. Me katsotaan lyhyt pätkä vielä. Deletimiehelle on hommia, nimittäin aikuisissa, jotka välittää nuorille alkoholia. Se voi tuntua kivalta palvelukselta, mutta todellisuudessa siinä vaiheessa, kun se nuori jonkun kikkeliheilutuskilpailun seurauksena tipahtaa tuosta mun takana olevalta aidalta ja sen seurauksena saa vakavia vammoja, se on sun vastuulla. Mietipä vähän, että mitä seurauksia sillä on vähän pidemmälle sen lisäksi, että sä saat nyt jotain hakista siitä. Lopeta heti tuommoinen urpoilu ja ala käyttäytymään vastuullisesti. Päivän pokaali menee Saapas vapaaehtoisille, jotka tekee todella arvokasta työtä ja on kohtaamassa teitä nuoria meidän työntekijöiden kanssa juhlapyhien aattona. Joten kun näet tämän merkin, niin tuu nykäseen hihasta. Me ollaan teitä varten. Tässä tämän kerran vlogiaihe. Mitä mieltä sä oot näistä aiheista? Mitä sä dikkaat nuorten dokaamisesta? Pitäisikö siitä jotain sanoa vai oot sä ihan eri mieltä meidän kanssa? Kerro se meille. Mitä muuta sä haluaisit, että me käsiteltäis tässä meidän Tullilinjalla vlogissa? Pistä merkintää tonne alapuolelle ja kerro, mitä me käsitellään jatkossa.
aurinko paistaa, kesä on ihan korvilla. Nyt erittäin hyvää kesää kaikille. Ja niin kuin mun faija tapas aikoinaan sanoa, kun mä lähdin illalla johonkin, pidä lippu korkealla. Vapaaehtoiset on meille tosi suuri tuki ja hyöty. Ei mitään. Tässä tämän kerran vlogi-aihe. Yeah! Joo, kaikki ei mene meilläkään aina ihan putkeen. Kiitos. Kiitos. Kiitoksia, kiitoksia. Koska olemme aikataulusta aivan marginaalisesti, älkää karatko, aivan marginaalisesti olemme aikataulusta edellä, niin jälleen kiusaan arvon yleisöä. Mikä jäi mietityttämään kaivelemaan? Nyt on 1 000 000 euron tilaisuus kysyä. Ehkä jälkikäteenkin, mahdollisesti. Mä en maksa sitä 1 000 000 000 kyllä. No joo, se on kyllähän totta. No, mut sit taas joudutaan tyytymään mun kysymyksiin. Miten työnantaja suhtautui tähän? Siis aloite lähti varmaan teiltä, että tämä olisi tärkeää tehdä tällaista hommaa. Mikä oli työnantajan ensirefleksi? Meillä on tosi positiivisesti lähtenyt. Mä voin ilokseni sanoa, että meillä on silleen aika progressiivinen seurakunta tässä mielessä, että koetaan ylipäänsäkin, että kaikki netin välityksellä tapahtuva kontaktointi ja muuten on tosi tärkeää. Toinen pikakysymys vielä, niin mikä on ollut ehkä kaikkein yllättävintä siinä, kun olette lähtenyt tätä tekemään? Mikä on ollut teille tullut teille yllätyksenä? Kauhean vaikea kysymys. No ehkä, no en mä tiedä, sanoisinko mä, että niiden nuorten löytäminen on ollut yllättävän vaikeeta, että meitä ei ole lähtenyt ehkä niin hyvin lentoon, mitä mä ajattelen, että vuoden päästä olisi voinut jo, että tässä on tekemistä vielä ihan selkeästi. Toinen, en mä tiedä, onko se kauhean yllättävää, mutta pikkasen yllättävää oli se, että tämä on tosi työlästä, että olisi kiva tehdä paljon enemmänkin, mutta tämä menee tosi paljon työaikaa. Hyvä. Kiitoksia oikein paljon molemmille. Yhdet aplodit vielä.